Tervehdys. Tervetuloa Rymättylään ja pitkän matkan finaaliin. Täällä pitäisi olla semmoinen 11 kilometrin rata edessä ja tuleepa kyllä varmaan aika tuskeen taivaalla tällä kunnolla, mutta lähdetään nautiskelemaan sen, mikä pystytään. Tänään oli vuorossa erittäin miellyttävä rata. 11 kilometriä ja 20 rastia. Lisäksi oli vielä kartanvaihto tuolla rastilla numero 15. Todella mukavaa kallioista maastoa. Tässä nähdään vielä tämä jälkimmäinen kartta, jossa oli myös sitten ihan melko pitkä rastiväli aivan tuonne radan loppupuolelle. Tässä lähtöpaikalla ollaan portugalaissuunnistajan perässä ja haluan antaa kiitokset uusimmalle kanavan jäsenelle Sigbritt Jakobsson. Kiitokset tuesta kanavalle. Nyt päästään matkaan ja säntään tästä portugalaisen ohi ja katsoin tuolta luettelosta, että hän oli Miguel Silva ja miehet 35 sarjassa. Taisi olla Madeiralta, edusti ainakin Funchalin suunnistusseuraa. Nyt lähdin tästä sitten ykkösrastia kohden ja aika nopeasti katsoin, että yritän ehkä vähän väistää tuota suoaluetta ja tästä meni vähän tämmöistä uraa tänne oikealle päin mun rastiväliviivaan nähden ja tuolla näkyy itse asiassa tuolla karttapalan takanakin, kajastaa jo vähän toi suoalue. Mä vähän tähyilen sinne, siinä on semmoista peitteisempääkin metsikköä. Hieman tulee mentyä ehkä tästä jopa turhankin kaukaa ja nyt rupeankin korjaamaan täältä kohti tuota mäkimuotoa, mikä tuolta kajastaa edessäpäin. Tässä oli oikein hyvä juosta ja nähdään, että on tämmöisiä pieniä peuranpolkuja ja suunnistajienkin käyttämiä reittejä muodostunut tähän kallioiden välikköihin ja täältä oli erittäin hyvä mennä. Varmasti paljon parempi kuin tuolla suoalueella tampata. Tähyilin tuota etumaastoa tuolla ja kyllä se niin oli, että kartassa oli tuommoinen pieni keltainen ajoura, mikä menee aika lailla suoraan tuonne rastille, joten mä päätin, että mä nyt juoksen tätä rinnettä ja yritän törmäyttää itseni siihen keltaiseen alueeseen. Tähyilin vähän, että näkyisikö tuolla jo edessäpäin se avokalliokukkula, jonka vieressä tämä jyrkäinen rasti sijaitsee. Tuolla nyt tähyilen ja nyt näen silmäkulmassa tuolla etuvasemmalla, että siellä se rasti on ja tässä onkin tämä keltainen aukko tai tämmöinen kaistale, mitä pitkin pystyy juoksemaan ja nyt ei muuta kuin vaan sitten juostaan rastilipulle ja lähdetään kohti seuraavaa rastia. Ihan hyvä liikkeelle lähtö tähän suoritukseen. Polvi oli hieman kipeän oloinen tuossa aamulla ja mä olin vähän kahden vaiheella, että lähdenkö ollenkaan kisaamaan, mutta ajattelin, että eiköhän tässä nyt voi lähteä jollain tavalla ja sitten tarpeen mukaan sitten täytyy vaan toimia, jos tuntuu siltä, että ei ole niin järkevältä tunnu se liikkuminen. Lääkärinkin oli kuitenkin ohjeistanut, että kyllä voi ihan hyvin liikkua, että vähän kuulostelee, miten se tuntuu. Nyt lähdettiin kakkosrastia kohden ja erittäin nopeasti mä tein reitin valinnan, että mä menen hieman täältä vasemman puolelta tätä rinnettä. Tuossa meni noita keltaisia metsäkoneajouria ja siinä oli myös syntynyt vähän tämmöistä suunnistajien väylää näihin peitteisimpiin kohtiin, missä kasvoi tämmöisiä sananjalkoja ja muita kasveja. Täältä nyt päätin lähteä pikkuhiljaa hakeutumaan lähemmäs tuota rastiväliviivaa. Siinä näkyy tuommoinen pieni avosuo, niin ajattelin mennä sen vasemmalta puolelta, rastiväliviivan vasemmalta puolelta. Ja nyt mä näin jo tuolla edessäpäin vähän kauempana, näkyy toi avokallio, missä pitäisi mennä tuommoinen ajokoneura, on karttaankin piirretty. Näin ollen mä nyt vaan katsoin semmoista hyvää mikroreitin valintaa, mistä kohtaa pystyy juoksemaan sitä kohden. Ja täältä semmoinen tuntui löytyvän. Ja nyt nähdäänkin jo, että tässä on tämä jonkinlainen polku tai ajokoneura, mikä on merkattu tuohon karttaankin. Siitä oli ihan hyvä mennä sitä pitkin vähän matkaa. Tästä eteenpäin suunnitelma oli se, että varsin suoraviivaisesti vaan hakeudun tuota aukon reunaa kohden ja siitä kohtaa sitten ylitän ton mäkialueen ja pujahdan tonne rastille, joka on siellä mäen takana, tuommoinen pieni jyrkänne. Tässä vähän tähyilin, että näkyisikö noita kiviä ja näkyykö toi kallio. Ja tossahan toi kivi itse asiassa mollottaakin vasemmalla puolella. Kivasti nähdään se siinä ja edessäpäin kajastaa jo vähän tuommoista laakeaa avokalliota.
Tämä oli tämä pieni nenämäinen muoto, ja sitten tuolla kauempana näkyy jo toi isompi mäkialue, joka lähtee pikkuhiljaa hivuttautumaan sinne ylärinteen suuntaan siitä. Ja kyllähän se niin oli, että tässä maastossa erityisesti parasta oli nuo avokallioalueet, ja me tullaan näkemään noilla muutamilla seuraavilla rasteilla kyllä ihan todella mahtavaa suunnistusmaastoa. Tuolla etuoikealla näkyy tuo keltainen aukko. Mä vähän sitä havainnoin sieltä ja näin sen siellä, ja nyt vaan sitten terävästi yritetään kömpiä tämä mäki ylös tästä ja päästä tuohon sopivaan mäkien välikköön. Ja tuossa näyttikin siltä, että nyt taidan osua aika kivasti tähän jyrkänteiden tuntumaan, ja nyt voidaan juosta vähän matkaa näitä jyrkänteiden sivuitse tässä, ja sen jälkeen tehdään terävä käännös tuonne oikealle päin. Tärkeää on muistaa kääntyä sopivassa vaiheessa, ettei vaan me pitkäksi tuonne alarinteeseen, ja näin ollen mä hieman ehkä ajattelin, että nousinko mä jo liikaakin tästä yli, mutta itse asiassa nyt mä tähyilin tuonne eteenpäin ja näin, että tuolla varmaan on se rastijyrkänne. Siellä oli myös joku toinen suunnistaja mun mielestä just menossa sinne. Näytti, että hän kävi ehkä rastilla siinä ja nyt lippukin näkyy jo. Oikein hyvä toteutus tälle rastivälille ja tuntuu, että vaikka kunto on ollut aika heikko, kun ei ole paljon mitään urheilu, niin aina se perinteinen itselleni on se, että alkuun sitä jaksaa vähän niin kuin puristaa. Sitten jos on kunto parempi, niin sitten se puristaminen on vaan vähän vauhdikkaampaa. Et nyt se on semmoista tietyllä tavalla vauhdikkaampaa verrattuna siihen, mitä se sitten kohta tulee olemaan. Tällä välillä olikin aika selkeä juttu tämä 3. Tuossa on tuommoinen aukko, mikä me jo äsken nähtiin tuossa edellisellä välilläkin. Niin nyt se vaan on sitten se reuna, mitä tässä kannattaa hyödyntää tuonne 3. rastia kohden mentäessä. Ja mä olin tuossa ennen kuin lähdin liikkeelle, niin tuolta online-tuloksesta näin, että meidän sarjalla on ensimmäinen väliaika oli 1,1 kilometrin kohdalla ja arvelinkin, että tämä on varmaan nyt sitten semmoinen väliaikarasti, missä on semmoinen, näkee niitä väliaikoja. Siinä oli jo ensimmäiset suunnistajat siellä mennyt ja näin vaan, että sinne oli jotain semmoista 8-90 minuutin hujakoille mennyt niitä ensimmäisiä suunnistajia. Mä kattelin tässä vähän kelloa, että ehkä mä siihen 8 minuutin tuntumaan voisin itsekin päästä, että arvelin, että kärki tulee menemään selvästi kovempaakin ja aika hyvin se itse asiassa arvio piti, että mä menin vähän alle 8 minuuttiin ja kärki oli sitten joku 1,5 minuuttia kovempaa suurin piirtein mennyt tähän mennessä. Mut tässä oli varsin mukava mennä ja suunnistus oli helppoa. Rasti on tuommoinen pieni notkelma tuolla kallioalueen takana. Ei tuota suuria hankaluuksia löytää sinne. Nyt vaan säilytään semmoinen suuntakontrolli. Mennään mäkimuodon yli ja tähyillään vähän tuonne alaspäin, että missä kohtaa se notkelma siellä oikein tulee vastaan. Tässä oli myös hieman jälkiä tässä sammaleikossa ja jäkälässä ja siitä pystyy helposti näkemään, että tännehän se johtaa se väylä sitten ja näin. Päästiin tuohon 3. rastille. Mulle olisi melkein riittänyt, että kilpailu olisi päättynyt tähän. Tässä vaiheessa vielä tuntuu aika semmoiselta hyvältä. Onneksi niin mä huomasin, että tässähän nyt on juomarasti tulossa, tai tuommoinen juomapiste. Ja ehdottomasti totesin itsekseni, että tätä ei jätetä käyttämättä. Eli mukavan rauhallinen pysähtyminen siihen juomapisteelle ja 1 lasin vettä tulin nauttineeksi sitten siinä ja samalla vähän katselin tätä rastiväliä, että mistä tämä kannattaisi mennä. Siinä menisi ihan suoraan tuommoinen pienempi polku, tonne minne tuo punapaitainen lähti oikealle. Mutta mä ajattelin, että ehkä mä yritän käyttää tätä isompaa polkua tai ajouraa hyödyksi. Tässä ehkä tulee muutama metri ylimääräistä, mutta tämä näytti niin hyvä kulkuiselta karttaan piirrettynä, että mä ajattelin, että tätä kannattaa mennä. Toi olisi kyllä varmaan ollut muutaman sekunnin nopeampi toi keltaista aukkoa pitkin menevä ajokoneura, jos olisi voinut ehkä vähän vielä viistää sitten suoraviivaisemmin tuonne rastille. Mutta tämä oli helppo vaihtoehto ja sillä tavalla monesti tällaiset pienet erot, mitä sitten voi olla reitin valinnoissa, niin kannattaa aina vähän miettiä sen mukaan, että onko semmoinen hyvin jaksava olo ja pystyykö nauttimaan sitten siitä, että painaa menemään tuolla vähän huonommassakin pohjassa.
Tässä tapauksessa nyt tietysti molemmissa vaihtoehdossa oli tuommoista jonkinlaista polkuuraa mahdollisuus hyödyntää, että ero ei varmaan ihan kauhean suuri siinä olisi ollut. Tästä näin lähdettiin nyt siitä kärrypolulta pois ja tässä meni pienimuotoisempi polku sitten ylöspäin. Ja mä olin katsonut, että tätä pitkin kun mä menen nyt tuonne tiettyyn tasoon, niin sen jälkeen mun pitäisi aika hyvin olla siellä rastin tasossa ja lähteä vaan liikkumaan sitten rinteen suuntaisesti, jolloin pitäisi pystyä tulemaan sinne omalle rastille. Täältä näin nyt sitten edetään pikkuhiljaa ja avokalliot alkaa näkyä tuossa edessäpäin. Tiesin, että nyt saavutettiin suurin piirtein se kallioalueen reunama ja tähyili vähän tuonne alaspäin, että missä kohtaa se oikein se yksi pistekumpare siellä oli, minkä ohi mä tulin jo tuolla aikaisemmin. Mä en sitä pystynyt havainnoimaan ja mä nousin ihan tänne avokalliomuodon nenään. Ja tästä meni jonkinlaista pientä polkuuraa. Mä ajattelin, että johtaako tämä nyt suoraan sille mun rastille. Tähyilin tuonne alaspäin, että eihän vaan ole mahdollista, että mä missaan ton avokallioalueen, minkä vieressä toi rasti on. Ja nyt mä näen, että tuossa on toi ajokoneura tuossa oikealla puolella. Mä menen ihan sen reunaan tähän, en mene juoksemaan siihen, mutta näköjään mä pari metriä juoksin siinä ja sen jälkeen poistun siitä uralta. Sain siitä varman sijaintitiedon, että en ollut liian ylhäällä ainakaan ja nyt sitten vaan katson, että missä se kivi tässä on ja tuossa näyttää olevan yksi kivi tässä näin tämän kuusen takana, mutta siinä ei ollutkaan rastilippua, sitä ei ollut kuvattukaan karttaan, vaan se varsinainen rastikivi oli tässä vasta 20 metrin päässä. Näin. Se ei ehkä ollut ihan paras reitin valintana kyllä, koska mä jäin tuolla välillä hieman enemmän suhteessa noihin muihin väleihin tähän mennessä. Sitten onkin vuorossa varsin pitkä rastiväli ja nyt siirrytään kyllä tämän maastoalueen ehdottomasti kaikista nautittavimmille maasto-osille. Semmoista hyvin tasaista kallioaluetta, kalliopintaa, mitä pitkin siellä saa juosta, erittäin helppokulkusta. Ja nyt nähdään, että mä nousen tähän kallioalueen päälle. Mä ensin katson, että kannattaako mun käyttää tuota polkua, mikä menee vähän tuossa vasemmalla puolella, mutta tulin sitten siihen tulokseen, että ei ole tarvetta, että tämähän on ihan kuin juoksisi jollain asfalttikentällä. Jos katsotte tuota jäkälikköä tuossa kallion päällä, niin erittäin hyväkulkuinen on tämmöinen pinta. Ja nyt mä vaan lähinnä halusin varmistaa sen, että mä etenen rastiväliviivan suuntaisesti. Suoalue saa jäädä tuonne oikealle puolelle. Eli mä menen nyt tässä tietyllä tavalla tietyssä käyrämuodossa tai tämmöisen rinnemuodon alareunaa. Mä koko ajan peilaan tuonne oikealle puolelle, että näkyykö siellä se suo. Ja suunnitelma on nyt se, että mennään tätä rinnettä jonkin matkaa ja sitten mä yritän nähdä ton tietynlaisen poikittaisen kärrypolun, mikä menee tuommoisen tiheikkoalueen sisälle tuossa rastiväliviivankin kohdalla, niin mennään hieman sen vasemmalta puolelta ja sitten sieltä leikata tuonne rastiväliviivan suuntaan tuolle seuraavalle mäkialueelle. Ja sen jälkeen sitä mäkialuetta olisi aika helppo mennä sitten rastia kohden. Hyvin nähdään, että tämä rinnekään ei ole täysin tasainen tässä, mitä mä juoksin. Eli tässä on tämmöisiä pieniä notkelmamuotoja. Eli olisi voinut miettiä sitä, että olisiko kannattanut mennä pikkasen tuossa vasemmalla puolella. Ei olisi ollut ihan ton suon reunamilla, mutta toisaalta mä pystyin havainnoimaan nyt tätä suota, mikä tästä nyt jää tähän oikean käden puolelle ja näitä kalliokukkuloita, joiden välistä mä nyt päätin juosta sitten kohti sitä polkua. Hyvin näkyy tuossa oikealla puolella toi toinen kukkula ja onhan tää ihan aivan superhyvä kulkuinen tää pohja tässä, kun juostaan näillä kallioilla. Täällä käytännössä, jos vaan kuntoa riittää, niin pystyisi hurjastelemaan ihan hirveän kovaa vauhtia. Ja no, nyt mentiin sitten vähän rauhallisempaa vauhtia, tämmöistä sopivaa kuntoilijavauhtia. Ja näin saavutettiin sitten kohtapuoliin se polun reuna. Tossa se onkin edessä näin, menee poikittain ja tulin tähän aika hyvin polun risteykseen ja siitä sitten lähdin viistämään sitä vihreää aluetta ympäri. Voisi sanoa, että oli aika täydellinen lähestyminen tuohon kohtaan, mihinkä mä halusinkin tulla ja ei ollut kyllä paljon tullut aikailtua siinä kartanlukua, eli
suunnistus oli koko ajan hieman vähän niin kuin edessä, että tuli mietittyä, mistä mä haluan mennä, ja sitten vaan toteutin sitä omaa suunnitelmaa sillä perusteella, mitä näkyy tuossa edessäpäin, noita kohteita. Täältä näin nyt sitten taas sivuttaudutaan pikkuhiljaa siihen seuraavaan mäkialueeseen tai sen reunaan. Tämä on oikeastaan vähän kaksivaiheinen. Tässä on ensin tämä vähän pieni mäkialue, sitten tulee semmoinen keltainen avoin taimikkoalue, josta pitää sitten leikata yli ja päästään sitten siihen varsinaiseen laajempaan avokalliomäkialueeseen. Tuolla hyvin näkyy nyt tuo edessä vähän tuommoista tiheikköä jo. Yritin tästä löytää vaan semmoisia hyvin juostavia alueita. Tästä oli muutamia muitakin selvästi juossut. Aina pystyy vähän erottamaan tuossa, että sammal oli painunut paikkapaikoin. Ja oikealla puolella näkyvä toi keltainen aukeampi taimikko oli aika peitteistä paikkapaikoin. Ja mä koko ajan vähän katsoin, että mistä kohtaa pystyy hyvin läpäisemään sen. Ja nyt näytti siltä, että tosta löytyy aika hyvä väylä mennessä. Ja näin mentiin nyt aika kapeasta kohtaa sen keltaisen alueen reunamilta ja nyt lähdetään sitten vaan nousemaan tonne mäkeen ylöspäin. Mä ensin mietin, että onko näitä jotain järkeä kiertää näitä mäkialueita, koska käyräväli tällä kartalla on 5 metriä, eli jokainen käyrä sitten on kuitenkin jonkinmoinen ponnistus, kun mennään ylöspäin. Mutta nämä oli niin loivapiirteisiä nämä mäkimuodot, että ei se 5 metrin käyrävälikään juurikaan tuntunut tuossa. Siinä oli tavallaan se palkkio oli niin suuri, kun pääsi juoksemaan tämmöistä kalliopintaa, että tänne kyllä kannatti ehdottomasti tulla. Ja näin nyt ollaan täällä kallialueen päällä. Hieman havainnoin tuossa, että täältä kun tullaan sitten eteenpäin tätä mäkimuotoa myöten, niin siellä pitäisi tulla sitten poikittainen suo jossain vähän ennen rastia. Ja nyt katsotaan sitten, että miten me siihen tullaan oikein osumaan. Mä yritin säilyttää tuon kompassisuunnan tässä. Tuolla vasemmalla puolella näkyy hieman tuota suota. Tässä yksi suo, mikä oli täällä vähän mäen päällä. Ja nyt tuolla edessäpäin hieman tähyilen, että missä kohtaa se suo siellä oikein tuleekaan. Ja nyt käykin itse asiassa silleen, että se suo jää just mun oikealle puolelle. Eli mä tuun aika hyvin tähän suon vasemmalle puolelle. Ja mä pystyin itse asiassa katsomaan nyt tuossa, kun mä näen tuonne vasemmalle, sitten mä katsoin oikealle, ja näin tuossa oli jotain kiviä merkattu tuohon karttaankin, niin sain niistä hyvän tuntuman, että kyllä tulin aika mukavasti tähän tietyllä tavalla ton suon vasemmalle puolelle, minkä mä ajattelin nähdä, ja mähän on aika hyvin tässä nyt sitten menossa kohti rastia. Edessäpäin menee toinenkin suunnistaja hyvin samaan suuntaan. Tähyilin vähän, että miten nämä avokalliomuodot tässä oikein meneekään. Näitä pystyy aina lukemaan tuolta edestäpäin jo varsin mukavasti. Tuolta noin tähyilin, että olisiko se tuolla edessäpäin sitten se oma rasti aika pian tulossa vastaan. Ja siellähän se lippu jo kivasti näkyykin. Nyt ei muuta kuin vaan sinne hakemaan leima sieltä ja sen jälkeen lähdetään kohti seuraavaa rastia. Näin. Sitten vaan kohti kuutosrastia. On varsin tasapiirteinen maasto jälleen kerran tässä. Tulee ehkä vähän noita tuommoisia rikkonaisempia soita ja tässä itse asiassa tuli mieleen, jostain syystä vaan pomppasi mieleen se, että tämä on tämmöistä niin kuin levykompassimaastoa, että jotenkin itse ajattelen, että tämmöisellä niin kuin hyvin tasaisella alueella se omaa suunnistamista tukee varsin hyvin se aktiivisempi kompassin käyttö ja näin ollen sitten kun tulee koko ajan poimittua niitä pieniä kohteita tuosta edestäpäin. Nytkin mä kiersin tätä suoaluetta. Muutama 10 metriä jouduin menemään tässä vähän korkeammassa varvikossa. Mutta oli niin kuin, se kompassi oli koko ajan niin kuin semmoinen elämänlanka siinä. Tässäkin mä olin itse asiassa intuitiivisesti menossa vähän enemmän tuonne vasemmalle. Mutta sitten mä katoin kompassia ja maltoin kääntää sitä liikesuuntaa. Ja mähän menen aika mukavasti tuossa rastiväliviivan tuntumassa tällä hetkellä. Tämmöinen vähän peitteisempi alue. Näissä kyllä kompassi pääsee oikeuksiinsa. Nyt tulin tähän ja muistan otin tässä parin sekunnin hidastuksvaiheen. Katoin, että tuliko mä nyt näiden kalliokumpareiden väliin ja kyllä. Tuossa on tuo isompi kalliomöykky viivan oikealla puolella, tässä oikealla puolella. Ja sitten tuossa nyt mennään tämän pienemmän
pienemmän kalliomöykyn päältä tässä ja siellä edessäpäin menee muitakin suunnistajia vähän samaan suuntaan. Tässä oli hieman tämmöistä hitaampaa maaston osaa. Kyllä nämä suot oli sellaisia, että ei ne ihan täydellisiä ollut juosta. Sen takia kyllä kannatti aina yrittää mahdollisimman hyvin vaan hakea niitä väyliä noille avokallioalueille. Täältä näin nyt sitten lähestyy tuo seuraava mäkialue. Ja jos me katsotaan tätä rastipistettä, joka on toi 6. rasti, tuommoinen kivi tuolla takarinteessä, olisi varmaan hyvä yrittää nähdä toi poikittainen polku tuossa mäen päällä ja saada semmoinen sijaintitieto sitten myös siitä ennen kuin lähdetään laskeutumaan sinne rastia kohden, että missä sitä varsinaisesti ollaankaan. Ja nyt tässä kun etenee tämä reitti, niin tulee itse asiassa käymään pikkasen sillä tavalla, että mä ajaudun aavistuksen verran tuonne vasemmalle puolelle tässä rastiväliviivaan nähden. Ja se itse asiassa johtaa semmoiseen tilanteeseen, että tulee pieni epävarmuuden hetki siinä rastinottovaiheessa. Kannattaa havainnoida tässä. Siinä oli joku Espoon suunnankin kaveri oli menossa samaan suuntaan. Mun mielestä ei ollut kyllä samassa sarjassa, mutta oli sama rasti sitten lopulta. Me mennään molemmat aika samaan suuntaan tässä ja molemmat tekee sen pienen kaaroksen sieltä vasemman puolelta. Tässä mä yritin lukea, että nyt ollaan selvästi tässä polun tuntumassa ja mennäänpä tästä vähän matkaa tätä polkua viistään ja yritän täältä hakea vähän semmoista hyvää väylää ja odottelin sitä suota, mikä pitäisi tulla tuossa kohta eteen. Ja nyt mä näen tuossa edessä, että tuossa on toi suo, mistä siitä löytyy sopivan kapea kohta ja vähän pää pyöri tuossa. Ja ehkä toi niin kuin kapean kohdan hakeminen johti siihen, että mä hieman käänsin nyt itse tänne vasemmalle sitä liikesuuntaa. Mun olisi pitänyt tässä vaiheessa tarkemmin vielä tarkistaa se, että kuinka kaukana mä oon tuosta rastiväliviivasta. Ja nytten mä havainnoin tuonne eteenpäin. Mun mielikuva oli se, että tuosta nyt vaan mäen harjanteelta, kun pudotellaan tuonne alaspäin, niin se kivirasti sieltä pitäisi tulla näkyville. Jonkinlainen linja oli tuossa. Sitä ei mun mielestä karttaan ollut piirrettykään. Ja tässä kohtaa tuli pieni hidastus ja nyt mä katsoin, että tämä mäen muoto on sellainen, että sen täytyy olla tuolla vähän enemmän oikealla sen rastin, koska toi kallion muoto jatkui tonne alemmas ja siinä oli vähän tuommoista niin kuin laajempaa nenämuodostelmaa ton pienen lammen yläpuolella ja en mä sitä lampea nähnyt, mutta pystyin päättelemään, että sen on pakko olla täällä sen rastin ja Essun kaverikin lähti suurin piirtein samaan aikaan siellä vähän alempana etenemään tätä rastia kohden ja hyvin löysikin ton kiven tuolta. Pieni tommonen kaaros tuohon rastin ottoon nähden ja ennen kaikkea siinä pystyy nyt oppimaan sen, että jos rasti on tuommoisessa takarinteessä, niin on aika hyvä tietää, mistä kohtaa mäen päältä lähtee sitten lähestymään sitä rastia. Sitten onkin vuorossa varsin lyhyt rastiväli, selkeä poikittainen kohde, on tuommoinen polku ja ojanotkelma siinä ennen kuin lähdetään kapuamaan kohti sitä rastimäkeä. Kannattaa myös ehkä yrittää pyrkiä tuon korkeamman kalliomöykyn vasemmalta puolelta lähestymään rastia, ettei tarvitse turhaan sitten siinä kavuta jyrkkäpiirteistä rinnettä ylös. Täältä näin nyt sitten yritin vähän haistella, että löytyykö jotain hyviä kulkuuria, mitkä olisi tänne syntynyt. No vähän oli peitteisen paikka tuossa ojanotkelman ylityksessä, mutta kyllä siitä semmoinen päästiin läpi ja Essun kaveri menee tuolla edessä. En ollut tosiaan varma, että onko hän nyt sitten samassa sarjassa, mutta mä luulen, että ei kuitenkaan ollut. Oletin näin, koska hän tuossa ainakin sitten kohtapuoliin lähtee vähän eri suuntaan seuraavalle rastille. Näin, täältä tullaan pikkuhiljaa ylöspäin. Mäkien välikkö. Vasemmalle puolelle jää tuo yksi avokallio ja oikealla puolella näkyy tuommoinen vähän korkeampi kalliomuoto. Nyt ei muuta kuin vaan suunnalla tuosta pienten mäntyjen lomitse ja sieltä pitäisi tulla toi pistekumpare tavalla tai toisella näkyville kohtapuoliin. Ja vielä ei näy. Essun kaveri kävi tuossa oikealla. Mä katsoin, että onko se rasti siellä, mutta se olikin tässä. Eli rastipukki oli vielä vähän piilossa. En ollut katsonut sijaintia, että millä puolella pistekumparetta tämä rastipiste oli tarkemmin sijoitettuna. Sitten on vuorossa tuommoinen lyhyt, aika enemmän ehkä siirtymäväliksi kuvailisin tätä väliä, koska mennään aika avoimen kohteen yli ja
tässä ehkä paras oppi mun mielestä tälle rastivälille oli se, että kun lähdin juoksemaan vaan tätä rastiväliviivan suuntaisesti, mennään tuon tien yli, ja nyt mä huomaan jo, että on hyvin avointa toi keltaiseksi piirretty hakkuaukko tuossa edessä, ja nyt mä rupesin tähyilemään, että näenkö mä tuolla edessä jo sen jyrkänne, missä on se iso jyrkänne, ja se näkyy nyt suoraan tuolla keskellä, videolla näkyy jo iso jyrkänne, ja sen vieressä vasemmalla puolella näkyy jo rastilippu, eli mä näin nyt rastilipun täältä, eli ei olla vielä puolivälissäkään rastiväliä, mutta mä pystyin saamaan sen sijainnin itselleni selville, ja näin pystyin sitten vain yksinkertaistamaan, että pystyy hölköttelemään sitä rastia kohden tässä. Ja tässä mä luulen, että aika moni oli tehnyt saman, eli ne oli nähnyt sen kaukaa, ja sen jälkeen pystyivät juoksemaan oikein kovaa vauhtia tonne rastipisteelle. Mulla alkoi kyllä ihan selvästi jo vauhti uupua tässä vaiheessa. Katselin tuolta jälkeenpäin vaan noista vauhdeista, niin se ensimmäinen 3 kilometriä mä olin jaksanut ihan hyvin mennä siihen niin kuin jonkinlaiseen vauhtiin, ja sen jälkeen kyllä alkoi ihan selvästi hyytyä tämä oma meno, ja tuli tämmöinen enemmän maastolenkkivaihde silmään, ja siinä vaiheessa kun alkoi vähän vauhtikin hiipua, niin huomaa ainakin, että silloin myös ehkä alkaa se polvikin helpommin kolottaa, ja näin kun tähän päästiin, niin olin ihan tyytyväinen, että tulin suoraan tähän, ja ajatus oli se, että nyt jatketaan tämmöistä vähän rauhallisemmalla tahdilla vaan eteenpäin, niin eiköhän tämä rastiväli kerrallaan niin johda mut sitten sinne maaliin kuitenkin. Tälle välille katsoin jo hieman ennen tuota äskeistä rastia, että mun kannattaa vaan pudottaa tähän hakkuuaukolle, ja täällä näytti menevän tämmöisiä kohtuullisia väyliä, mitä pitkin pystyy etenemään tämän rinteen suuntaisesti. Päätin juosta tuota pohjukkaa kohden, koska se tietyllä tavalla sitten puolivälissä rastiväliä on tuommoinen poikittainen kallioharjanne, niin siitä pääsee aika mukavasti sitten tulle seuraavalle notkelman muodolle, joka johtaa suoraan rastille. No siinä oli kuitenkin pikkasen semmoista huonompaa tuossa soistuneemmalla kohdalla, ja päätin sitten vähän suoraviivaistaa menoa, ja kapusin kuitenkin suoraan tuosta rastiväliviivan kohdalta tämän kallioharjanteen päälle. Ja nyt itse asiassa jo näen tuolla edessäpäin tuon rastialueen, ja huomaan, että siellä se rastinkin täytyy olla jossain. Ja nyt ei muuta kuin vaan havainnoin, että mistä löytyy taas semmoinen hyvä mikroreitin valinta. Mennäänkin tämän puun vasemmalta puolelta, koska tuossa oli jotain ajokoneuraa täällä hakkuaukolla tähän syntynyt, ja lähdin sitä sitten hölköttelemään sitä rastia kohden. Oli aika hyvä näkyväisyys näillä parilla rastivälillä. Hyvin kaukaa pystyi havaitsemaan kohteita, jotka tuntuivat olevan aika helppoja huomata, ja siten tekivät aika paljon helpommaksi sen suunnistamisen. Lähinnä vaan kysymys oli sen jälkeen siitä, että kuinka paljon pystyy sitten itse juoksemaan ja kuinka kovaa. Sitten onkin vuorossa 10 rasti, ja lähdin tällä puolelta jyrkännettä kapuamaan ylöspäin, ja huomasin myös, että tuossa on tuommoinen juomarastin merkki, että nyt mä ehdottomasti menen siellä juomarastilla käymään. Ensin mä ajattelin, että onko tästä järkeä lähteä suoraan, mutta kyllä se juomarastin kutsu oli sen verran voimakas, että nyt ei muuta kuin vaan mennään sinne ottamaan taas yksi vesilasillinen, ja sitten jatketaan matkaa. Mä eka vähän mietin jo, että onko tämä vähän enemmän täällä oikealla, kun se on karttaan piirrettykään, mutta kyllähän se ihan oikeassa paikassa tässä on, tässä levikkeessä. Ja tästä näin sitten vähän juomaa. Olikohan siinä myös kahviakin tarjolla? Näytti olevan pannu, en huomannut sitä siinä vaiheessa, mutta oli selvästikin pannu kuumana. No, yhtä kaikki. Sitten jatketaan matkaa, kun on saatu vähän virvoikkeita siitä, ja tälle välille suunnitelma oli se, että ei tässä oikeastaan muuta kuin edetään ton kalliomuodon rinteen suuntaisesti. Mä vähän vierastin sitä, että mä lähtisin liikaa tuolta oikealta puolelta. Et mieluummin menen tuosta vähän rastivälivion vasemmalta puolelta. Mutta tässä oli vähän tämmöistä huonoa työskentelyä tässä kohtaa. Ja mä meinasin ajautua tuohon keskelle suota, ja näin ollen mä tein pienen korjausliikkeen tänne vasemmalle. Ja yritin päästä täältä vähän suon vasenta puolta menemään.
Täällä oli myös ehkä pientä uramuotoa syntynyt tähän suon vasemman reunan tuntumaan. Näin tässä nähdäänkin, että on pientä uraa. Ja nyt päästiin tähän avokallio läntille, mikä oli todella hyvä juosta taas sitten. Täältä tarkoitus oli se, että tuolla edessäpäin alkaa pikkuhiljaa kohoilemaan jo tuo seuraava mäkialue. Pyritään tavoittamaan sen mäkialueen reuna ja etenemään sitä reunaa pitkin sillä tavalla, että pystyttäisiin lukemaan hieman niitä notkelmamuotoja ja kumparin muotoja, mitä siinä mäkialueen reunassa on, ja siten sitten tulla oikeaa korkeustasoa pitkin siihen rastille, joka on tuonne pieni notkelma. Tässä olisi kyllä ehdottomasti kannattanut juosta tuonne mäen päälle ja siten saada niin kuin omaa suunnistusta paljon yksinkertaistettua, koska nyt mä otin turhaa riskiä tässä rinteessä. Te näette hyvin ton, että rinne laskee tuonne vasemmalle. Tuossa on tuo pieni notkelman muotoon. Nyt tullaan taas seuraavalle kalliokohdalle ja sitten lähtee notkelman muoto laskemaan. Ja seuraava kalliomuoto on sitten siinä alempana. Ja näiden kalliomuotojen väleissä oli usein tämmöisiä pieniä suoalueita. Ja näissä piti aina valita sitten se oma reitti niin, että ei halunnut mennä liian alhaiselle tai liian alas tuossa suotasossa. Ja tässäkin nähdään, mä nousen tänne vähän kohti rastia. Vältän sen, että mä joutuisin tuonne niin kuin liian alas tuossa rinteessä. Nyt mulla oli aika hyvä tuntuma siitä, että missä kohtaa mä suurin piirtein meen. Ja arvelinkin, että tällä tasolla, kun mä suurin piirtein vaan etenen tässä, niin mun pitäisi aika hyvin tulla sinne rastiympyrän seutuville ja todennäköisesti suoraan rastillekin. Tässä hyvin nähdään toi rinnemuoto. Se vähän nousee tuonne oikealle puolelle. Mä yritin vähän havainnoida, että näkyykö nuo kivet tuolla. Ja näin niitä kiviä mielestäni tuossa. Ja nyt tuli tämmönen pieni kalliotöppyrä. Ja nyt tapahtui ehkä semmoinen pieni ajatuskatkos mulle. Mä ehkä odotin, että sinne rastille on matkaa vielä hieman. Ehkä muutama 10 metriä enemmän kuin nyt olikaan. Mä tuun itse asiassa tässä juuri tässä hyvin lähelle rastipistettä jo. Ja nyt mä näen itse asiassa tuossa oikealla rastin. Mä näin siinä rastin ja mä rupesin katsoa, että onko se niin, että toi on se mun rasti tuolla, tuossa oikealla. Sitten mä aloin miettiä, että vai onko se vasta vielä parikymmentä metriä eteenpäin. Mutta sitten mä rupesin katsoa, että hetkinen, että kyllähän mä tulin jo sen verran pitkälle, että se oli se varmaan se mun rasti. Ja näin sitten meidän tuohon rastille leimaamaan. Sieltä tuli pari minuuttia perään lähtenyt Matias Vanhanen porhals ohi ja myös sitten useamman minuuttia perään lähtenyt Mika Rautanen kohta porhaltaa taas oikein vauhdikkaalla askeleella tuolta ohi. Mikahan on näitä videoltakin jo tuttu. Hän on aikaisemminkin porhaltanut musta ohi kovalla vauhdilla ja erittäin vetävä askel hänellä. Nyt on sitten pitkä väli 11 ja mulla oli itse asiassa tässä tuon juomapisteen jälkeen, niin alkoi tuntua vähän semmoiselta huonolta tuossa polvessa. Ja nyt kun mä tulin tähän 10 rastille, mä kattelin, että okei, että toi 11 rasti, siinä mennään jo kohti vähän maalia. Mutta sitten kun mulla oli tämä ensimmäinen kartta, niin mä en tiennyt, että mikä se lisälenkki tässä oikeastaan tulee olemaan. Että se oli vasta siellä rastilla 15, kun mä olisin saanut sen jälkimmäisen kartan. Mutta kyllä mä nyt tietysti tälläkin kartalla tiesin, että missä päin se maali sijaitsee, kun sieltä kuitenkin tultiin lähtöön. Ja näin ollen mä nyt aloin jo pikkasen harkitsemaan sitä, että onkohan tässä nyt tulossa sellainen reissu mulla, että mä teen oikoreitin tonne maaliin. No, mä jätin sen hautumaan tällä välillä ja lähdin vaan luovimaan näitä kallioharjanteita tässä. Tällä välillä mä ajattelin, että hyvä suunnitelma olisi mennä ton rastiväliviivan vasemmalta puolelta, pyrkiä välttämään toi suoalue, mikä on tuossa aika lailla keskellä rastiväliviivan alla. Ja täältä löytyy näitä tämmöisiä kivoja kalliomuotoja, kalliopintoja, mitä pystyy hyödyntämään. Ja nyt mä menen yhtä semmoista kalliomäen reunaa tässä aika kivasti. Niin kuin nähdään, niin erittäin helppokulkusta mennä tämmöistä aluetta. Ei mitään vaivaa. Ja nyt sitten tulee tämmöistä kivaa mikroreitin valintaa. Mä ajattelin, että yritän koko ajan vähän löytää sitä oikeaa reittiä, minne mä haluan kaartaa. Ja nyt mä odotin sitä semmoista poikittaista kalliomuotoa, jota mä lähden sitten seuraamaan hieman enemmän tuonne oikealle kohtapuoliin. Ja se
kalliomuoto nyt itse asiassa näkyy tässä edessäpäin tällä hetkellä, ja nyt sitten nähdään, kuinka mä kohta käännän sitä mun liikesuuntaa tonne, hieman kaaretaan tonne oikealle päin. Näin lähdetään nyt etenemään, ja hyvin ymmärrätte, minkä takia näitä kallioita kannatti hyödyntää. Näitä oli niin paljon helpompi juosta, ei ollut puita väisteltävänä juurikaan, ja aika kivasti pääsi menemään tässä. Täältä näin nyt sitten mukavasti matka etenee, ja tässä kohtaa mulla oli ehkä vähän sellainen tilanne, että mua alkoi jo pikkasen vaivaamaan se polviasia, ja mä olin tehnyt semmoisen suurpiirteisen reitin valinnan tälle. Mä ajattelin, että mä kyllä hakeudun, toi rastiväliviiva kuitenkin ohjaa mun tekemistä aika hyvin, ja nyt mä yritän vaan tästä puikkelehtiä näitä sopivia kallioharjanteita myöten, ettei tarvitse tuonne suohon mennä rämpimään. Mutta se oli vähän semmoinen muna-kana-ongelma, että silloin kun mä menin näitä kallioita pitkin, niin se aina vähän niin kuin jomotti polvea enemmän. Ehkä se on niin kova toi kallioinen maasto, että se jotenkin provosoi sitä polvivaivaa. Ja tästä kun mä tulin, niin mä katsoin, että nyt taidan tietää, missä kohtaa ollaan, ja hieman kaarsin tuosta. Olisi pitänyt kaarta hieman enemmän tonne oikealle päin tässä kohtaa. Mä olisin halunnut noudattaa korkeuskäyrän suuntaa. Mä en katsonut tarpeeksi kompassia, ja mä tein hieman tämmöisen ylimääräisen kaarroksen tänne vasemmalle puolelle. Mä yritin katsella vaan hakea, että missä näkyy sitä parempikulkuisempaa aluetta, ja tässä oli hieman tämmöinen peitteisempi saareke, minkä läpi jouduin sitten menemään. Ja nyt kun pääsen tänne ehkä yhden korkeuskäyrän verran ylemmäs, niin maasto muuttuu taas selvästi paremmaksi, mutta mä olin hieman ajautunut tänne vasemmalle tästä mun omasta reittisuunnitelmasta, ja nyt nähdäänkin, kuinka mä käännän liikesuuntaa kohta tuonne oikealle. Näin, nyt melkein 90 astetta kääntyi toi kulma, ja lähden korjaamaan sitä mun reittiäni sitten. Edessä näkyy tuommoinen isomman mäen kallioharjanne. Rupesin miettimään, että onko tällä kallioharjanteella sitä polkua vielä, että eihän tämä vielä ole se isompi kallioharjanne, mikä tulee sitten vastaan ennen sitä varsinaista rastimäkialuetta. Ja tässä kun tähyilin, niin ei näkynyt mitään polkua, jolloin tiesin, että tämä on nyt vasta se ensimmäinen kallioharjanteen muoto. Ja luin hieman karttaa tässä kohtaa ja tähyilin, että mistä kohtaa mä tarkalleen haluan mennä. Ja mä ajattelin, että mä yritän hakeutua nyt tuohon rastiväliviivalle, joka menee tuossa noiden mäkien väliköstä. Tuossa on tuo kallioalue, missä on pieni polku, niin nyt ei muuta kuin vaan sitä polkua kohden siellä, ja sen jälkeen sitten yritän minimoida jälleen sen korkeuseron, mikä siitä sitten tuleekaan, kun joutuu kapuamaan sinne mäkien välikköön, mutta ei ainakaan tarvitse kavuta niiden mäkien päälle. Ja näin täältä nyt sitten pikkuhiljaa matka etenee. Kohta nähdään jo edessäpäin, kuinka se kallioharjanne sieltä alkaa tulla vastaan. Siellä näkyy jo vähän tuommoista kallioisempaa muotoa tuolla horisontissa puitten takana. Tässä maastossa, vaikka paikoin oli tätä aluskasvillisuutta, että se hieman heikensi näkyväisyyttä, niin pääpiirteittäin tämä oli erittäin suotuisa maasto siihen, että sä pystyt oikeasti katsomaan vähän kauemmaskin ja näkemään niitä kohteita. Ja se teki sitten siitä suunnistamisesta myös aika paljon helpompaa ja tietyllä tavalla tehokkaampaa. Mutta siinä oli hirveän tärkeää se, että säilytti sen fokuksen vähän niissä kauemmissa kohteissa, koska jos katsotaan vaikka tätä kalliokohtaa tässä, niin sehän näyttää tuommoisella aika mitään sanomattomalta kalliolänttiä, hyvin laakeapiirteistä. Näitä ei ole ihan niin kuin itsestäänselvä sanoa aina, että missä kohtaa silloin ollaan. Toki tässä ollaan nyt aika poikkeavan isolla kallioharjanteella, että siitä pystyy ehkä niin kuin sanomaan isossa kuvassa, missä mennään. Mutta jos on semmoinen maasto, missä tulee suunnistettua ja että näkee vähän kauemmas, niin silloin pitää ehkä vähän itseäänkin patistaa siihen, että vielä enemmän havainnoi sinne eteenpäin niitä kohteita. Se kummasti helpottaa sitten sitä tekemistä, ja ennen kaikkea silloin on aikaa siihen, että voi varmistella, että se suuntakin vielä pysyy kunnossa. Et monesti siinä voi olla niin, että jos havainnoi liikaa, mutta juoksee väärään suuntaan, niin ei sekään ole hyvä juttu sitten. No, nyt mä kattelin tuosta kartasta, että kohta puoliin tuolla rupeaa
näkymään jonkinlainen suonotkelma oikealla. Mennään tuon suon vasemmalta puolelta sitten ja sitä kautta sitten lähestytään tuota rastia. Ja mä tuun itse asiassa tekemään niin, että kun me tullaan siihen rastille, niin siinä kohtaa mä sitten päätin, että nyt tällä kertaa tämän suorituksen kuvaaminen loppuu siihen ja otin vielä lyhyet lopputurinat siihen ja lähdin katsomaan, että mistä kohtaa mä nyt sitten oikein lähden taivaltamaan sinne kilpailukeskukseen. Uskon kyllä, että tämä oli ihan järkivalinta tulla pois sieltä suoraan, koska jos mä olisin juossut mun omaa hölköttelyvauhtia nyt tästä loppuun, niin olisi siinä mennyt vielä varmasti semmoinen 3 varttia hyvinkin, ja se voi olla, että se polvi ei olisi tykännyt niin kauhean paljon sitten siitä 3 vartin kalliojyskytyksestä enempää. Mutta tässäkin nähdään, että erittäin miellyttävän näköinen toi rastin lähestyminen. Rasti on tommonen pieni kivi tommosen kalliomuotojen välissä, ja nyt mä tähyilin tässä vähän tonne eteenpäin, että näenkö mä jo kohta niitä rastiympyrässä olevia kohteita tai rastiympyrän reunalla olevia kohteita, ja näytti siltä, että tuossa edessäpäin saattaisi olla jo toi rastiympyrän reunalla oleva laakea avokallioalue, ja olisiko tuolla oikealla nyt sitten toi pitkulaisempi kivimuodostelma. Ja näin se tosiaan olikin, eli tuolta nyt pitäisi sitten kohta rasti tulla vastaan. Aloin jo hieman katsomaan, että siellähän se taitaakin näkyä se kivi. Ja sieltä näin sitten lähdetään ottamaan se tämän radan viimeinen rastileima. Nyt nähdään vielä hyvin se, kun mä otan leiman tuossa ja rupeaa vähän havailemaan karttaa tässä, että mitä kautta mä nyt oikein täältä lähden maaliin sitten menemään, mutta kuunnellaan vielä lyhyet kommentit maastosta ennen tuloksia. No niin, päätin sitten lähteä kävelemään maalia kohti, kun toi polvi alkoi olla vähän arkana ja ei viitti turhaan sitä rasittaa, niin kiitokset katselusta ja tällä kertaa jätetään leikki kesken. Tänään nopein oli taas Baptiste Rollier ja Morten Boström sai hopeaa ja Tuomo Mäkelä 3. Aika pienet erot oli ja kovaa vauhtia siellä pidettiin. Oli kyllä mahtava rata. Täytyy todeta, että olisi ollut kiva juosta kokonaan, mutta ehkä sitten joskus uudestaan taas. Kiitos. Moi moi.